Tämä on vieläkin mun MG4 ja sillä on nyt tullut ajettua vähän päälle 7500 kilsaa. Me ajateltiin, että tässä vaiheessa voitaisiin käydä läpi mun mielestä 5 hyvää asiaa tästä autosta ja sitten myös 5 ei niin hyvää juttua. Koska mikään auto ei ole täydellinen, niin kyllä tästäkin niitä huonompia puolia löytyy. Aloitetaan aikaksi hyvällä asialla, eli tämän auton tilat ja koko, varsinkin sen hintaan nähden. Tämä auto ei ole mitenkään kauhean massiivinen. Puhutaan sellaisesta ID3, Hyundai Kona, Kia e-Niro kokoisesta autosta, mutta sisätilojen puolesta se tuntuu itse asiassa aika paljon isommalta. Varsinkin takapenkillä, vaikka penkit on asetettu silleen, että niissä istuu sellainen vähän päälle 180-senttinen suomalainen mies, niin takapenkille mahtuu oikein hyvin, sinne jää jalkatilaa, ja jos et ole ihan hirveän pitkä, niin pää ei ota kattoon kiinni. Takaluukkuhan tässä on noin 350 litraa, mikä on jälleen kerran tälle kokoluokalle oikein hyvä. Hyvänä esimerkkinä mä just tein muuttoa tällä autolla ja tänne mahtuu oikein hyvin tavaraa. Noi penkit saa myös kaadettua tosi helposti, jolloin ne vähän isommatkin IKEA-paketit mahtuu tähän oikein mainiosti. Ja sitten ekana huonona puolena, vaikka mä juuri kehuin noita sisätilojen kokoa, niin sieltä löytyy myös sellaisia asioita, mitkä on vähän kyseenalaisia. Annas kun mä näytän teille. Tosiaan vaihteet vaihdetaan tästä kelluvasta konsolista, joka tässä keskellä on. Ja se on ihan kiva, se näyttää ihan hyvältä, mutta pieni ongelma siinä on se, että se on vaan tosi iso, jolloin se vie vähän tästä etupenkin sisätilan ilmavuudesta tai siitä, että sulla on niin vapautta liikkua tässä. Sä pystyt nojaamaan sun polvea siihen ihan hyvin ja se on itse asiassa ihan kiva pidemmillä matkoilla, mutta se on kyllä aika iso, se vie aika paljon tilaa. Ja toinen pieni asia, tää on mukipidikkeet, jotka on täällä tämän kelluvan konsolin alapuolella. Jos sulla on penkki yhtään enemmän taaksepäin, niin kuin tällaisena keskimääräisellä suomalaisella miehellä, joka on päällä 180 senttiä pitkä, se joudut tekemään sellaista kurottelua, että sä yletät sinne. Seuraavana hyvänä puolena mä haluan nostaa esille sen, minkä aika moni jo varmaan tiedostaakin, eli latausnopeus ja ylipäätänsä tämän auton matkantekokyky. Niin kuin sanottu, tämä auto kilpailee muun muassa Volkkarin ID3 ja esimerkiksi niiden Hyundai ja Kian pienemmillä autoilla, eli Kona, e-Niro, niiden kanssa. Ja niihin verrattuna tämän auton voittopointti on selvästi se pikalataus. Se on virallisesti maksimissaan 135 kilowattia. Oikeasti testauksessa suurin mitä mä oon nähnyt itse asiassa on 142 kilowattia, joka on aika huikea teho. Tähän päälle vielä se akun lämmitysjärjestelmä, eli sä saat myös sen nopeuden silloin kun on vähän viileämpää. Lopputulos tässä on se, että sä voit ottaa niitä oikeasti 10-13 minuutin stoppeja ja saada sillä sen verran rangea, että sä pääset helposti sen 100 kilsaa vähän päälle. Ja tää matkantekokyky on ihan todistettu sillä, että heti kun mä sain tän auton, niin me ajettiin Tukholmasta suoraan Norjaan tonne Vuonoille asti. Ja tää yli 850 kilometrin matka me ajettiin 3 pysähdyksellä. Ja jokainen näistä pysähdyksistä oli sen pituinen, että me haettiin ruokaa ja jatkettiin matkaa. Mun mielestä kuitenkin se tärkein tekijä matkantekoautona on se, että auto lataa sen verran nopeasti, että hidastava tekijä ei ole enää auto, vaan ihminen. No sitten toisena miinuspuolena mä nostaisin ehkä esille se asia, mitä kaikki sanoo tästä autosta, mikä on se suurin ongelma tämän auton kanssa. Ja se on noin avustinjärjestelmät. Niin kuin melkein jokaisessa modernissa autossa, tämä MG4 on täynnä kameroita ja tutkia ja sensoreita joka puolella. Ja niiden tehtävä on pitää sut kuskina turvassa silloin, kun sä ajelet tuolla ympäriinsä. Tämä MG4 kuitenkin tekee ton tehtävänsä vaihtelevasti. Esimerkiksi normaali adaptiivinen vakkari tästä autosta löytyy ja se toimii itse asiassa ihan hyvin. Kuitenkin pienenä miinuspuolena on se, että tämä adaptiivinen vakkari on aika kulmikas ja hidas. Tämä näyttäytyy esimerkiksi siinä, kun motorilla ajat niin, että sun eteen tulee auto, joka ajaa sua hitaammin. Adaptiivinen vakkari reagoi siihen ja hidastaa sua, ja kun tämä edessä oleva auto vaihtaa kaistaa pois sun edestä, niin siinä vielä kestää muutama sekunti sen jälkeen, kun sen auto on jo täysin siellä toisella kaistalla, kunnes sun vakkari alkaa reagoimaan siihen ja kiihdyttämään autoa. Tää pidemmän päälle käy jo vähän ärsyttäväksi, koska se on joskus erittäin hidas. Parissa tapauksessa on myös törmännyt siihen, että auto lähtee hidastamaan edessä olevalle autolle, joka onkin toisella kaistalla.
tuo ei ole kuitenkaan se suurin ongelma. Se suurin ongelma tulee itse asiassa paristakin jutusta, joista ensimmäisenä mainitsen kaistavahdin. Kaistavahti tässä autossa on melko aggressiivinen. Kaistavahtihan on yleensä hyvä niin, että kun sä lähdet menemään pois kaistalta, niin auto hellästi ohjaa sut takaisin kaistalle ja huomaat, että okei, no niin, kaikki on ok taas. MG:n lähestymistapa on vähän enemmän sellainen 6-vuotias lapsi, joka nappaa sun ratista kiinni ja vääntää sut takaisin kaistalle. Ongelmana tässä kuitenkin on se, että vaikka se korjausliike on erittäin aggressiivinen, se tapahtuu aika myöhässä, joka tarkoittaa sitä, että olet menossa viivan päälle, auto piippaa, jonka jälkeen alat kääntämään autoa takaisin, mutta auto on jo lukinnut ratin suoraan, jonka jälkeen noin sekuntin päästä se vasta tekee sen kovan väännön takaisin kaistalle. Puhumattakaan siitä, että välillä tää auto tykkää väistellä ojia, viivoja tai ohjata sinut takaisin kaistalle, jota ei oikeasti ole olemassa, jolloin välillä tuntuu siltä, että auto yrittää vain ohjata sut vastaan tulevaan liikenteeseen. Tämän kaistavahtijärjestelmän saa kuitenkin tietysti pois päältä, mutta muun muassa EU-lainsäädännöstä ja muusta johtuen se on sellainen asetus, joka pitää laittaa joka kerta, kun alat ajamaan autoa, niin erikseen pois päältä. Sitä ei saa muistamaan, että se on pois päältä. Sitten viimeisenä tosta vakkarista on vielä sellainen pieni puoli, ja tää on sellainen, mikä on kuulemma aika yleistä näiden kiinalaisten autojen kanssa, eli auton vakkari hidastaa mutkiin huomattavasti. Yksi, missä tämän huomaa, on esimerkiksi, kun lähdet ajamaan ykköstietä Helsingistä Turkuun, missä se alku Helsingin päässä on erittäin mutkaista tietä, jolloin kun sä oot vakkariin laittanut sen 120, niissä mutkissa auto hidastaa noin 115. Välillä tätä järjestelmää joutuu sitten tappelemaan vastaan sillä, että vaikka sulla on vakkari päällä, niin sä mutkissa painat manuaalisesti vielä kaasua päälle, että se auto ei lähtisi hidastamaan koko ajan. Mutta pitää sanoa, että vaikka toi järjestelmät on välillä vähän ärsyttäviä, niin suurin osa ajasta kyllä se adaptiivinen vakkari toimii ihan fine. Seuraavana hyvänä puolena on sellainen yleinen teema tämän auton kanssa, että vaikka kyseessä on uusi auto ja moderni auto, niin ei olla kuitenkaan lähdetty tekemään liikoja. Ei yritetä tehdä jotain hullua, uutta. Ja hyvä esimerkki tästä teemasta on ovenkahvat. Ne on täysin normaalit. Ratin nappulat eivät ole mitään kapasitiivisia, vaan kyseessä on aivan oikeat nappulat. Se on myös hyvä teema tämän auton kanssa, nimittäin tässä autossa ei niitä kapasitiivisia nappuloita ole, vaan on oikeita fyysisiä nappuloita, joita pystyy painamaan. Mutta sitten seuraavana huonona puolena puhutaan vähän tosta käyttöjärjestelmästä. Se on ihan ok. Mä en sanoisi, että se olisi mikään massiivisen hyvä. Se on kuitenkin Android-pohjainen, mutta se ei todellakaan ole autovalmistajien huonoimmasta päästä. Markkinointimatskuissa muutenkin puhutaan paljon, että miten tämän auton käyttöjärjestelmä voidaan päivittää, eli sun ei tarvitse viedä sitä korjaamolle, että se käyttöjärjestelmä päivitettäisiin. Tämähän on kuitenkin Tesloista tuttu ominaisuus, ja jos meidän puhelimet on jo monia vuosia pystynyt päivittämään itsensä netin yli, varmaan tällaisenkin tabletin pitäisi pystyä itsensä päivittämään, riippumatta siitä, onko sen alla 4 pyörää vai ei. Autoon on kuitenkin tullut monta käyttöjärjestelmäpäivitystä, joista päivitettäviä on ollut pyöreät 0 kappaletta. Eli vähän kuulostaa sellaiselta Volkswagen-ilmiöltä. Tätä ei myöskään auta se, että SAIC-autovalmistajana on vähän sellainen klassinen, että ei kerrota tosta käyttöjärjestelmästä kauheasti mitään, joten tilanne on siinä, että ympäri Eurooppaa ja brittejä on monia ihmisiä, joiden autoissa on täysin eri versiot. He vievät autonsa päivitettäväksi ja silti loppujen lopuksi autoissa on eri versiot, eikä tiedetä mikä versio on uusin, ja SAIC-valmistajana ei kerro mikä versio on uusin ja mikä niissä edes muuttuu niissä versioiden välillä. Sitten pysytään itse asiassa siinä Volkswagen-teemassa, eli seuraava hyvä puoli on se, että kun nousen autosta sen jälkeen kun olen laittanut auton parkkiin ja laitan oven kiinni, auto ei sammu. Mä itse asiassa henkilökohtaisesti tykkään tästä ominaisuudesta sen takia, että jos mä nyt nopeasti vaan laitan auton parkkiin, nousen ylös ja käyn hakemassa sisältä jonkun asian, minkä mä unohdin tai jotain, niin ilmastointi pysyy päällä. Jos joku toinen jää autoon, niin radiokin jää päälle. Ja auton sammuttaminen tapahtuu painamalla ovet lukkoon. Tää on mun mielestä ihan kiva, että auto ei neuroottisesti lähde sammuttamaan itseään joka kerta, kun nouset pois kuskin penkiltä, vaan puolestaan muistat myös laittaa ne auton ovet lukkoon.
Seuraavana huonona puolena puhutaan niistä pienistä oudoista asioista, jotka vaan jonkun ihmeen takia sattuu puuttumaan tästä autosta. Ensimmäinen näistä on muun muassa kahvat täällä ylhäällä, etupenkillä tai takapenkillä. Niitä ei vaan ole. Älä kysy multa, miksi niitä ei ole. Mä en osaa vastata. Toinen näistä on vähän pienempi, mutta silti, varsinkin jos tuolla takapenkillä matkustaa vähän enemmän porukkaa, niin he tulevat varmaan pettymään siitä, että tuossa keskipenkillä ei ole niskatukea ollenkaan. Eli toivottavasti siinä ei istu mikään kauhean pitkä tyyppi. Tuosta takaperspektiivistä puhuen, niin myöskään takapyyhkijää tässä autossa ei ole. Tämä on varmaan sellainen ominaisuus, mikä siellä Kiinan tai Etelä-Euroopan sateissa ei kauheasti haittaa, mutta täällä Suomen tiesuola, loska, lumi sekoituksessa saa nähdä, että miten käy. Yksi ominaisuus, mikä myös MG4 loistaa poissaolollaan, on yhden polkimen ajo, mikä on sellainen asia, joka jakaa mielipiteitä. Jotkut tykkää siitä ja ei pysty edes elämään ilman sitä, jotkut ei sitä koskaan halua käyttää. Itse kuulun tähän jälkimmäiseen leiriin, mutta silti se on sellainen ominaisuus, mitä monet on sanonut, että ärsyttää, että tässä autossa ei ole. Hauskana faktana itse asiassa jokainen näistä asioista, jotka tästä nyt puuttuu, on sellaisia asioita, jotka on huomattu. Nimittäin uudessa vuosimallissa tästä autosta kaikki nämä ominaisuudet löytyy. Viimeisenä hyvänä puolena pitää tietysti nostaa esille vieläkin se asia, mistä mä tykkään, eli tää ulkonäkö. Tää auto on mun mielestä onnistunut designissaan juuri sopivasti, eli se on näyttävä, se on omalla tavallaan erittäin hieno, todellakin kääntää katseet liikenteessä, varsinkin jos valitset tämän huomio-oranssin, eli huoneistokeskus Itella värityksen, niin varmasti liikenteessä muut sinut huomaa, siitä ei tarvitse pelästyä. Mutta myös se, että sitä on tehty juuri oikea määrä. Auto näyttää hyvältä, mutta sitä ei ole lyöty yli. Ei olla lähty sellaiseen EQS Tesla Model Y-tyyliseen kilpikonnatyyliin, eikä muutenkaan sellaiseen liian ufoon, mikä kiljuu, että olen sähköauto. Vaan kyseessä on vaan kaikin puolin hyvän näköinen auto. Ja vaikka auto ei ole mitenkään hullun räväkkä, niin on se kuitenkin omaperäinen. Tämä auto on sellainen, joka ei ihan heti sulaudu liikenteeseen, ja se on esimerkiksi mun mielestä ihan myyntipointti tälle verrattuna esimerkiksi siihen Kia e-Niroon. Viimeisenä huonona puolena kyseessä ei ole enää mikään tekninen asia tästä tietystä autosta, vaan ehkä vähän laajempi kysymys, se kiinalaisuus. Tällaisen tuotteen kanssa, joka on omistukseltaan kiinalainen, valmistukseltaan kiinalainen, niin nousee esille tietty yleiset moraalikysymykset, eettisyys sekä myös vastuullisuuskysymykset. Ne on tietty täysin okei nostaa esille ja niistä pitääkin puhua. Toinen puoli voi olla se, että et vaan luota siihen, että kiinalainen auto voi kestää täällä Suomessa. Sekin on myös kysymys, mikä pitää ajatella läpi ja valinta pitää tehdä. Tähän vähän päälle 30 hintaan, johon tämä MG4 täällä Suomessa osuu, on todella kova hinta ja on nyt jo ravistellut Suomen automarkkinaa aika kovin. Mutta se, että haluatko sä ostaa kiinalaista autoa, on tietty loppujen lopuksi jokaisen oma päätös. No mutta siinä on 5 hyvää puolta ja myös 5 huonoa puolta tästä mun MG4:stä. Mitä mieltä sä oot tästä autosta nytten? Oliko joku noista miinuksesta sellainen, että autoa ei pysty hankkimaan, vai voittaako noi hyvät puolet ja se aivan huikea hintalappu kaiken tämän? Tosiaan niin kuin sanoin, auto on nyt ajettu vähän päälle 7500 kilsaa ja ajateltiin, että seuraava suurempi arvosteluvideo tästä tehdään siinä 10 tonnin pintaan, eli sitä ennen varmaan ehditään vielä vähän jollekin pienelle roadtripille ja sen sellaiselle, joten laittakaa todellakin kanava tilaukseen ja jakakaa tätä videota kavereille ja niin edelleen, niin pysytte ajan tasalla siitä, että millaista elämä kiinalaisen auton kanssa on.